Morjesta. Katsotaan tällä videolla hihalyöntitekniikkaa ja mitä se hyvän hihalyönnin tekeminen vaatii lentopallossa. Tärkeimmät asiat on se, että liikutaan hyvin jaloilla pallon alle ja sitten, että saataisiin tasainen osuma tälle alueelle käsiä. Ja sen takia, kun otetaan hihalyöntiä, niin tätä sanotaan kukkopilliotteeksi. Tätä laitetaan vasen käsi näin ja oikea käsi näin. Ja kädet mahdollisimman suorana, olkapäistä niin paljon eteen kuin saa ja jalkoja vähän koukkuun. Ja kun pallo tulee, katse palloon ja lähdetään jaloilla ja käsillä samaan aikaan ohjaamaan sitä palloa kohti passaria. Ja pyritään tosiaan siihen, että se pallo osuisi molempiin käsiin tasaisesti tälle alueelle. Eli siinä on tärkeää, kun pallo tulee, katse palloon alle ja osuma. Ja nämä jalat tekee koko ajan töitä. Että ei ole tarkoitus lyödä pelkästään käsillä näin, koska sitten se pallo lähtee epätarkasti. Vaan ehkä niin kuin mahdollisimman vähän käytetään käsiä, enemmän jaloilla tehdään se työ tähän tyyliin. Renta. Moderni konevuokraamo.